Absolut mörkret. Nainen. Sama pieni taulu. Lupaan sinulle kumpa joalta ja lähdet kanssa. Vuoksesi juoksen vaikka sun nilaman alle ja pääsen sinne kauhean toivomaan. Jää, sitä ottaa jää. Minä mies olen kaikenlaista mennyt sinulle lupaamaan kuotiopaa. Mutta nyt kun maailmanloppu tulee tänä vuonna, on aiottu olla totuuksia. Minä aloitan. Et saa tulla. Miten asiat on? Ei reitä tuon muutakaan juttuja. Ei sillä, etten pystyisi, sillä pystyisi. Muut asiat estää tämän toimintaan. Ja tulen viittaamaan myöhemmin tähän samaan asiaan asioanalyysi. Teen mielelläni asioita, jotka saavat sinut iloiseksi. Mutta yleensä siihen riittää jotain, joka on huikeaa, mutta ei vaaranna vuorokasia. Toistaiseksi se on mennyt ihan täydestä, joten uskallan tunnustaa, että siinä pitää tätä lupasta. Nainen. Tiedän, että olet tästä eri mieltä, mutta minusta Ameli on varsin paskalle. No niin, kaikki on peruttu. Mies. Katso mieluiden elokuvia, joissa reistitään ja tapahtuu toimintaa, jossa ollaan sankareita. Syy on yksinkertainen. Haluan eläytyä päähenkilön asemaan. Toiminta-elokuvissa sankari, mies, tekee sankaritemppuja, joiden motiivina on liki aina sankarillisesti pelastaa nainen. Olet kateellinen elokuvan sankarille, koska minä, mies, haluan sankarillisesti pelastaa sinun nainen. Ei sillä, etten pysty. Oikeassa elämässä on vain hyvin harvakseltaan tilanteita, joissa joutuu loppumaan asioon. Nainen, nimi muodettu. Näistä ja monista muista asioista olen sinulle valehdellut. Olen pyrkinyt saamaan sinut kiinnostumaan itsestäni miestä. Olen pyrkinyt pääsemään pöksyihisi, koska ne näyttävät päälläsi upeilta ja hyvin istuilta paremmille kuin noin. Meissä molemmissa on asioita, joita toinen ei ymmärrä. Minä en ymmärrä, mitä ne on ne pienet jutut, mitä sinulla on kotona joka paikassa. Ja sitten ne toiset punaiset. Mistä ne tässä tulee? Sinä taas et ymmärrä jääkiekkoa. Tai sitä, mitä hauskaa on paukahtavassa ja pahaa tämmöisessä ilotilutteessa. En myöskään ymmärrä, mutta jotkin tietyt asiat minussa aiheuttavat tämmöistä kiinnostusta. Voi nyt totuuden hetkellä vastata siihen jo esittämäsi kysymykseen, niin olen kehdannut vastata. Kyllä olen, mutta vain kerran se oli Intissä. Mä otin kaikki humalta ehtoja. Ei lasketa. Ensimmäinen kerta hommaa. Näin, ei kauko. Valehtelin taas. Maailmassa on 6 miljardia ihmistä. 7! Niistä noin puolet on naisia. Oi vittu! Noin. Niistä noin 5% puhuu kieltä, jota ymmärrän. Niistä noin 3% on samaa sukupuolta. Niistä noin 2% sietää huumoriani. Niistä noin 6% kohtaa elämäni aikana. Niistä noin 10% tutustun. Niistä noin 1% rakastun. Lopputuloksena saadaan se, että nainen. Maailmassa on juuri sinunlaisia ihmisiä. Tasan 0,45 kappaa. Nainen.
Sinä olet minulle tärkeä. Olet kansi vakalleni. Tappi kynnyrilleni. Kerma kahvilleni. Vene elolleni. Sinä saat vuoreni Muhammedin luo. Kannan suomaan ensin. Viirimän käden sammaloitumaan. Silakkaan joulukaloiksi. Ja kertaukseen nousumaan uppaakana. Hyvissä saa myöskin iloiseksi. Ja olet uskomaton tehdessäsi käydellisen konsajoulujen. Miten sä pääsit tilastokurssin läpi? Se sivu on pelkkä. Saimaa nappaleita en lähde noudamaan. Mutta sinun vuokseni, nainen, olen valmis vaikka lähtemään näitä sotessa kauppaan hakemaan sinulle suklaata. Olen valmis katsomaan Lenin kanssasi, vaikka viimeinen ehkäinen voisi voida. Pikku elämän maailmanen sopi. Sinun vuoksesi olen valmis jopa puhumaan kilomuosi uudessa. Teen kaikkeni. Sitä mukaan kun tilaisuuksia tulee, se on yksi. Jotta sinä olisit onnellinen. Sinulle, nainen, anna tämän ruusun. Enkä pyydä vastineeksi muuta kuin sinun ylös.